Kiitos. Tää on hieno tunne. Ja muutama ihan Tämä joukkue siis puhutaan Rodeerat, Reinot ja sen risteilyn sitten helmikuussa Helsingistä. Poistamaton joukko, ei yhtään traumaa. Oikeastaan ne oli ne yökattelit, kun me lähtiin vuotomme kuitenkin. Niin me sanoin, että meidän kavereita. Me juottiin niitten bussissa koko viime. Ei tää niille yksi mitallikko tossa. Ja sitten tämä Kalunpidä hivoittu kokoajotaan 24 kilpasarjan joukkuetta Hillisti tavoittelevat ja kohta se ojennetaan näille käsivarsille. 2012 maailmanmestarit saavat kannun kotiinsa. Näihin tunnelmiin päättyy vuoden 2012 Reiska M-futisturnaus, eli juhlat pystyy ja kiitoksia yleisö, joukkueen, kaikki päivät esiintyjät, yläpolaiset. Vuoden päästä nähdään. Siitä vielä. Osaatteko laulaa sankareita?